in the madness. Of course. And something tells me that the key is climbing these steps. There's tunnels all over this island. Given the size of this cave, there's gotta be other entrances. The passage continues further down. Might as well start with that. I ain't gonna squeeze in there. I'll find another way. But the other if thing. Possible, I prefer not to ruin my uniform. Fine, fine. Go look for another entrance. I'll try my luck down below. Jaha, ei muuta kuin sitten märkään pimeään tunneliin, missä voi olla mitä vaan. Jännän äärellä kyllä. Mulla jostain syystä vähän myöhässä tulee tää lähetys, mutta ei voi mitään. Täällä on jotain katossa. Some kind of dream catcher. If I touch it, it'll turn to dust. Niinpä tietysti. Kenen unilta pitää suojautua? Salakuljettajien tunneleita tai jotain. No niinpä tietysti. This monstrous creature must be an allegory. You wish. Tokaan ei näytä hirveän hyvältä. Tässä mä kierrän tonne alas ja katson, että... Joo, ei täältä... Täytyy jostain kiertokautta tulla. Jos haluaa mennä tota läpistelemään. Pääsimme johonkin. Spot hitteni tai investigation. Sanoisin, että mä otan tuon spot hittenin, koska... Sitten näkee kaikkia pelottavia asioita. Oho. 100%. Supertutkija. Time has weakened these structures. I don't have time to search them all. This oil again. What is it used for? Se on öljyä. Vihreätä öljyä.
What's going on here? Piers! Keep your voice down. We're not alone. Good God. What have you got me into? We'll see. I'll go on. Try to go down on your side. Yeah, there's a passage. I'll meet you at the bottom. Toivottavasti toi ei yritä pidättää noita kultisteja. Pitäisikö tästä olla se, että tästä pääset varmaan alas tuolta toiselta puolelta. Ollaan kyllä nyt jännen äärellä. Meinas huomata mun valon. Joku kuoro treenaa. Joo, kirkkokuoro täällä treenaa. Täytyy mennä ihan stealth-taktiikalla eteenpäin. Maat. Suolia taas jo. Miten ihmeessä niillä on mun kuva? Oh God. I got it. Tänne ne perkuujätteet heitetään. Okay. I can't breathe. What's happening? No, damn it! I must find a way out of here. Okay, mielenterveysongelmat on näin kuvattu. No, damn it! I must find a way out of here. Paniikkikohtaus, joo. Is it my turn? Yes. It is time. You will soon be one of us. If your body and mind are ready. I dream of it every night. I have constant visions. I am ready. Nice. Good enough. Prove it to us. It's like in my dream. Aseistettuja. It seems to have been used recently. Probably some sort of ritual. Kiva. Pre-classical Latin? Let's see what it says. What is this awakening they talk about? And this sacred flesh? Niinpä. Jotain suuria muinaisia ne taitaa herätellä. Nyt mä sain vähän tuota hiiren herkkyyttä olemas, niin ei enää heilku. Okei, siellä niillä on bileet menossa.
lento pääsee johonkin suuntaan. Kun spot hiddeni on 100%, niin mun ei ainakaan pitäisi niinku missata mitään johtolankoja. Jos törmään niihin sit nimittäin. Periaatteessa voi vielä kulkea niistä ohi. Tässä oli ilmeisesti vähän ehkä typerä logiikka se, että se heittää salassa noppaa, että näinkö minä jotain. Okei. Okay. Millainen ihmisuhrihan siellä taitaa olla menossa. Joo, kiitos vaan raidista. You who sleep, accept this dream. Ya Cthulhu Nithsiha Fitag. Jotenkin tää on ehkä arvas. Grant him your flesh and accept his, so that his body and yours may be one. Yibithnk Padk Cthulhu Bithnk. Grant him your mind and accept his, so that his mind and yours may be one. Locked. Suolia kyllä. Jaha. Täällä on lepotauko menossa. We are ready for the ceremony. What about your protege? His awakening is coming. He will join you shortly. Kun nää uhraamassa jotakuta. Brett, what are you doing here? I saw two odd looking guys coming down. Seemed up to no good. Nää on jotain Cthulhua herättämässä. What in the world is this? An intruder! Oh shit! Jaha, nää kuulin. Don't move! Police! Don't move! Kaverilla on tentakkeleita joka paikassa. I won't hesitate. Bradley, get back. Get back. You asked for it. Aha. Jaha. Charles. You shouldn't have seen this. Charles. Piti olla kuollut.
Aha. Get out of here. Tätä voimakas pystyttää kuolaan sortumaan. Nyt ei mene hyvin. Ja kuollut kultisti. Koko paikka romahti. Light. At last. Se voi myös olla juna käytön päässä, joka on TNT-lastissa se valo, niin kuin näköjään olikin. Bradley taisi kuolla. Riverside Institute, eli mielisairaalaan päädytään seuraavaksi. No joo, se on ihan perinteistä. Okei, eli Charles ei kuollutkaan tulipalossa. Mut sen vaimo ja... No okei, poika kuoli. Vaimokin oli kadonnut. Toivottavasti se oli vaan morfiinia. He's having a seizure. He will survive. Strong subject. Voimakas. Kestävä koehenkilö. Niin mä tietysti. He's opening his eyes. He saved him, Fuller. I can't get up. Don't move, Pierce. You can certainly say that you gave us a scare. Uh-huh. What did you do to me? Undo these straps! Whoa! Go easy, my friend. Tää on nyt elossa. You were dead. He killed you. Are you sure he's better? He was dead. Me too, we were dead! What are you doing? Sorry, my friend. What? Teknisesti ottaen se heitti vaan Bradleyn seinään, mutta tietysti sitä on voinut tulla noin lonkeroolio tästä Bradleystä kanssa. What happened to me? Where am I?
Mr. Sanders, you have to come with us. No, please. I can't leave here. You got no choice, Sanders, and neither do we. No, you don't understand. If I go out, he'll see me. No, no! You're leaving this cell. Please. I don't want him to find me. Jaha. Pitää mielisairaala kaikille, jotka tietävät totuuden. Tää on niin perinteistä Lovecraftia kuolla ja voi, että hullut tietävät totuuden. Näinkö vetoa, että on pahaa unta? They trapped and hunted me. Pursued me right into their dreams. They scribbled all over their maps in the wake of my lonely wanderings. Sittenkään. Cthulhuhan ottaa yhteyttä sen valvojiin unissa. Tosi Lovecraftin myytoksessa Dreamworld on ihan oikein omaa paikkansa. When the last of them rises up, you will choose. I will not be here to bear witness to it. Because you will have released me. But the earth will resound to your cries, or theirs.